Se ois kuule Kimi reissuun lähtö. Niin ois. Good evening. I have a reservation. Elää nyt, Kimi sanoo, että home haisee. Ei perkele, se oli vaan tuo vessa, ei se mene huonosta. Ei Kimi, 25 € yöltä, niin ei varmasti voi home haista, Kimi. Ei siihen hinta. Kuten minä sillä edellisellä videolla lupasin, niin näissä uusissa videoissa kerron myöskin, että miltä minusta tuntuu, enkä vain kuvaile, että mitä minä näen. Ja olemme nyt syöneet aamupalan noin 4,5 tuntia sitten ja tunnen valtavaa nälkää tässä katedraalin sisuksissa. Minä myös. Nyt minusta tuntuu siltä, että maha on aivan liian täynnä. Hei, lähdetään kahtoon noita Tarton näitä grafitteja, koska mä oon joku muutama, ehkä 10 vuotta sitten käynyt täällä viimeksi ja tuossa joen varressa oli ihan älyttömän hienoja grafitteja siihen aikaan. Käydään kahtoon, että onko niitä vielä siellä ja käydään vähän kuvailemaan niitä sitten, että sillä lailla tehdään nyt sitten. Tässä joen varressa oli aikoinaan ihan valtava puisto niin kuin tällä kohdilla ja silloin nuorempana tuli monta kertaa kesäsi aina vähän kipoteltua tässä puistikossa, mutta nyt niin se puistikko on tosissaan hävinnyt kokonaan pois ja taustalle on rakennettu sitten tämmönen Tarton uusi keskusta.